missä täällä olisi lähin ranta, missä löytyisi aalto? Ei varmaan missään. Tarkoituksena on yrittää löytää paras ranta, mistä löytyy parhaat aallot tai sitten parhaat rantabileet. Jaa. Missä stadissa on aaltopaikat? No, ei ainakaan täällä, en mä tiedä. Mä otan suusta suuhun. Ei aaltoi, ranta tyhjä, ei löydetty bileitä, matka jatkuu kohti Kampin toria ja uusia seikkailuja. Pysykää kesämiehen kuululla. Rock on kaivohuoneen ensi keskiviikko. Hei, missä on parhaat bileet tänään? Donde estas de la playa surfpesta? On kaivolle, vetää surferbieri. Hei, sulla on hyvä perse.